Hirvi. Hampaton läski. Tässä nyt ajattelee testata kakka likööriä. En ole ikinä tätä maistanut, mutta vähän epäilen, että tämä ei hirmuisen herkullista tule olemaan. Piti toinen nuhkaisu tehdä. Ai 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 ai. Otetaanpa sitä ihan lusikkaan tuohon. No. Tää ei oo hyvää. Hyvää imelää, mutta pahaa. Oikeasti kun joku tästä voi tykätä. Tykään tuota edes sekoittaa mihinkään, että ne saa alas. Eipä juuton päällekään. Ei. 1/5. Ne olisikin kyllä erikot leipäjuustoa ja kakkalikeeriä. Kuulostaa jo niin herkulliselta, että oikein hampaissa narskuu. No, testattu mikä testattu. Että ruoka ei olisi ihan terveellistä, vaikka tuo nyt juoma olikin, niin sanotaan ruoka kautta juoma. Se ruokajuoma. Niin otetaan tuota mutsiskaa ronkelo. Mä vein tuon maun pois. Hyvää. Tuo oli muuten yllättävän hyvä. Noin. Mutta oikein hyvää päivää kaikille. Minä menen jatkamaan pelaamista. Se on morjesta.